maailma paras työpaikka. Spedellään viimeinen Atlantis-levyn kappale on myös tänä iltana, eli uutta staminaa. Tää on tietenkin maalla, merellä ja ilmassa.
näin, kiitoksia vain. Se on hienoa, että me yhtiö pystyy tarjoamaan myös tällaista stand-up-komiikkaa tässä tahattomasti tai ilmaisesti täällä biisin välissä. Luulen, että se nostaa biisin ja esityksen arvoa. Luulen näin. Mitä tuntuu? On ollut vitsikin. Mitä kannibaali sanoi toiselle, kun kannibaalien jääkiekkojoukkue hävisi MM-mitalin? Olemme laittamista naurua. Se sanoi, että saunan takana on vielä juu tilaa.